Tervehdys kaikille. Sebastian tässä. Tervehdys kaikille. Sebastian täällä. Ja mä olen Tomi. Ja Tomihan on mun pikkuveli. Niinkö mä oon ehkä joskus jollekin kertonutkin, mutta kerrotaan nyt niillekin, jotka ei vielä ole kuullut tätä. Istuanko nyt tarpeeksi lähekkäin niin YouTubetta ja tällöin? Joo, meillä on nyt kaksi näytöstä hoidettu. Kaksi näytöstä, eli tänään on sunnuntai nyt, kun kuvataan tätä. Ja mitäs siellä kioskilla meni? Hyvin, väkeä riitti, ostivat paljon, nauttivat esityksestä. Joo, ja meillä oli hyvät katsojat. Sieltä kuului paljon ääntä katsomosta. Ja siellä itse asiassa mä näin yhden tutunkin, siellä oli yksi oululainen. Noniin. Oululainen nuoralla käveli, ja mä huomasin hänet sieltä. Ja tällä videolla niin mä ajattelin, että jos me kerrottaisiin meidän Halloween-jutuista, eli näistä, mitä me yleensä tykätään Halloweenin aikaa katsoa. Mutta ennen kuin mennään siihen, niin meillähän oli se meidän lyhyt elokuva, Kauhulyhäri. Sille kuuluu semmoista, että se on jo leikattu, ja nyt meillä on niin kuin äänien kanssa työskentely, että niitä ollaan nyt tehty. Koitettiin tuonne naapurin päästä Kansallisteatteriinkin tekemään niitä, kun täällä on vähän meteliä täällä sirkuksessa aina, ja vaunuseinät on niin ohuet, että kuuluu juna-äänet ja auto-äänet, mutta Kansallisteatterilla oli remontti, ja sielläkin oli vähän ahdasta sitten, kun me oli muuten äärimmäisen mukavaa porukkaa. Ja kiitoksia myös Vesa Vierikko, Pelle Hermannin näyttelijäkin oli siinä meitä kannustamassa vaan sisälle, kun me yritettiin mennä ensin ovesta, mistä me ei päästy. Mä luulen, että me saadaan se valmiiksi Halloweeniin mennessä. Kyllä. Ja sit tulee hyvää. Oikein hyvää. Ja sitten me ollaan myös vähän askarreltu. Elikkä tämän te olette jo varmaan osa nähnytkin. Tämä on se sama apina käpällä, mitä mä oon tehnyt aikaisemminkin, mutta nyt siinä on tullut pikkusen karvaa mukaan. Eli karva on nyt ollut työalla siinä. Eli mä oon tökkinyt siihen karvaa semmoisella pienellä työkalulla, minkä mä olen itse tehnyt. Se on tehty Ikea-kynästä ja sitten siinä on tämmöinen neula, mistä on leikattu pää irti. Eli se on itse asiassa semmoinen minihaarukka. Niin sillä mä oon noita karvoja laitellut, mutta en mä kovin pitkälle vielä päässyt, vaikka mä oon monta päivää noita karvoja asetellut. Ja sitten, Tomi, kerro, mitä sä oot tehnyt? Kyllä. Mä olen rakentanut tällaista dioraamaa, eli pienoismallia. Ja tämä on Irving Washingtonin The Legend of Sleepy Hollow, eli Päättömän ratsumiehen tarinan lopusta. Meillä on tässä Sleepy Hollow tie, missä menee kavion jäljet ja rikkinäinen kurpitsa ja Ichabod Cranein koulumestarin hattu tien sivussa. Tämä on tosi hieno ja mä tykkään näistä väreistä. Tämä on niin kauttaaltaan sen värinen kuin tuo tarinakin. Ja eikö ollut, noi kehyksethän oli ihan, mistä rustasta ne kyllä lähti mukaan? Kyllä, rustan kehykset euralla. Ja joo, ja sä teit kaikki kurpitsat ja kaikki itse ja hatu myös. Kyllä, ja tätäkin varten itse asiassa tein itse työkalun. Nimittäin puusta tein tällaisen pienen hevosen kavion, millä saattoi sitten painaa nämä jäljet tähän. Siisti. Joo, eli Halloween-askartelut on ainakin hyvällä mallilla. Viime vuonnahan me tehtiin semmoinen Tomin kokoinen itse asiassa, koska Tomi oli siinä vähän niin kuin muottina, niin Kemhotep-niminen, hei vähän nämä karvat muuten varmaan palaa, jos mä joo, pantun kynstilälle, niin mä opinan tossa varovaisuutta. Muumio. Eli Tomi kääritti tuollaisella ilmastointiteipillä koko äijä. Sitten loppuiko meillä teippi, kun sä hyppelit sille puoliksi käärittynä vai? Loppu kyllä, piti lähteä lainaamaan muualta. Joo, ja me sitten niin käytiin kyselemässä ja saatiin, ja me tehtiin se valmiiksi. Se oli niin viime vuonna meillä siinä vaunu edessä. Ja nythän me vähän ollaan haaveiltu, että me saataisiin se takaisin. Eli jos joku nyt sirkuksen porukasta kattelee tätä ja olette siellä pohjassa sirkuksen hallilla, niin se on siellä sähköhuoneessa se meidän muumio, niin voitteko tuoda sen tänne? Olisi kiva laittaa se näytille nyt Halloweenin aikaa. Mutta mennäänkö me tämän asian asiaan? Meillähän on tässä käsikirjoitus, eli me vähän mietittiin jo valmiiksi, että mitä me ollaan tykätty katsoa. Ja pitäisikö mä aloittaa, siellä on näitä animaatioita, koska Halloween, siihen kuuluu semmoinen pelottavat jutut, joskus ihan katsotaan kauhuelokuvia, mutta siihen kuuluu myös semmoinen hassu ja semmoinen, miten semmoinen hassun pelottavat jutut. Ja sitä mä muuten just tässä, mä otin vähän karkkeakin, minulla on karkkeja mukana. Siis mä oon löytänyt näitä karkkeja, niin mä just ajattelin, että Halloween on semmoinen visuaalinen juhla. Eli siis tämmöiset niin kuin aaveet ja muut, mutta ne on tehty tämmöisenä hauskana, niin ne on hirmu tärkeä osa Halloweenia. Eikä vaan mun mielestä lapsilla, vaan myös aikuisille se on semmoinen hauska juhla.
Että en tiedä, mikä se on sitten aikanaan Kelteillä ollut se Samhain-juhla, että kuinka pelottava se niillä on ollut, mutta että mitä siitä nyt on jäljellä, niin on tämä hauskuus. Mm. Ja se on tärkeä osa sitä. Ja sä voisit aloittaa sieltä meidän ensimmäisen elokuvapätkän, mikä se on? Kyllä, ja tosiaan Halloween on hyvin niin, amerikkalainen juhla kuitenkin, niin ei ole yllätys, että amerikkalaiset animaatiostudiot, kuten Walt Disney, on tehnyt tosi hyviä animaatiopätkiä, mitä näin Halloween on kiva katsoa. Ja ensimmäinen, mikä meillä on täällä yllällä, on Silly Symphonyn The Skeleton Dance vuodelta 1929. Eli tämä on tämä lyhyt animaatio, missä luurangot tanssii hautausmaalla ja pelottelee kissoja. Ja se on jo tälle vuodelle katsottu ja se on aivan loistava. Kyllä. Ja sitten seuraava tulikin, tämä tuli Tomilla mieleen tuossa itse asiassa ihan hetki sitten, että tähän pitää lisätä The Legend of Sleepy Hollow, eli Päätön ratsumies. Ja tämä oli vuodelta 1949. Ei me muistettaisi näitä vuosia, mutta mä kattelin Googlista näitä valmiiksi. Oho! Jahan naapuri kaivaa koiran ruokaa tuolta, kuuluu tuommoinen. Siellä on Paavo ja Boris tuossa naapurissa koirat, niin heitä tuossa ruokitaan. Niin, eli Päätön ratsumies. Eli tämä, mistä myös on tehty elokuva, tämä Johnny Deppin tämä elokuva, niin siitä tämä piirrosversio, niin se on ehdottomasti Halloween-elokuva. Se on kyllä. Muutenkin The Legend of Sleepy Hollow on Halloweenin aikaan sijoittuva tarina, ja siinä tosiaan on tämä kurpitsateema vahvana, ja senkin vuoksi hyvin Halloween-aiheinen katsottava. Ja se oli muuten jännä asia kuulla, että tämä Sleepy Hollow kyllä, että no sehän, kyllä mä oon tiennyt, että se paikka on, mutta että niitä henkilöitä, ketä siinä tarinassa mainitaan, niin niitä on ollut olemassa. Osa oli vissiin vähän eri nimellä, mutta osa taisi olla ihan melkeinpä samalla nimellä. Niin olisi aivan niin kuin äärettömän siistiä joskus päästä käymään siellä. Olisi kyllä. Your little white house turns green. Your little white house turns green. Your little white house turns green. Every post is a ghost if you got a witch's broom. Seuraavana meillä on täällä Aku Ankka, animaatio vuodelta 1956, Trick or Treat. Tämä on tällainen Halloweeniin sijoittuva lyhyt animaatio, missä Tupu, Hupu ja Lupu on Trick or Treat, eli karkki- tai kepposkierroksella, mutta Aku sitä ei suostukaan antamaan karkkeja, vaan hieman jekuttaa heitä, mutta Noita Hazel sattuu näkemään tämän ja lähtee auttamaan näitä Ankan poikia sitten saamaan sedältään karkit. Sekin on aivan mahtava. Disneyllähän on tämä toinenkin lyhyt animaatio, missä Tupu, Hupu ja Lupu on Trick or Treat-kierroksella. Mä en sen nimeä nyt muista tai vuosilukua, mutta siinä on vähän samaa ideaa, mutta niin se, missä oli hessuhopot ja kaikki nämä. Kyllä, kaikki mikkihiiret mukana ja siitäkin. Sekin oli aika hauskaa. Jos löydät pätkän, niin pistetäänpä pätkää, varmaan löytyy tuolta. Hippity hoppity, happy Halloween! No sitten Looney Tunes. Näitä varmaan voisi vähän mennä tälle kasana, koska tässä Looney Tunes oli tässä tosi monta ja tosi hyviä Halloween-juttuja. Niin me listattiin näistä ainakin tämmöinen kuin Abracadabra, I am Umpire. Sitten on Bugs Bunny, Halloween Special. Tämä oli se Dr. Jekyll ja Mr. Hyde juttu siinä. Sitten on Bewitched Bunny. Siinä oli muuten samanniminen noita, Hazel, niin kuin tässä Disneyn, eli se taitaa olla semmoinen yleinen tunnettu noidan nimi siellä Amerikassa päin. Sitten oli Hair
Errol Ween, en mä osaa sanoa. Ja tää oli se, missä oli se punainen hirmi. Me huomattiin toi, kun alettiin katselemaan näitä, että tuokin on tuttu, mutta sitä ei ole katsottu nytten. Aha, takana kutsutaan koiraa vissiin. Eli Looney Tunesilla löytyy oikeasti valtava määrä hyviä Halloween-juttuja. Ja niitä varmaan itse asiassa on vielä lisääkin, jos alkaisi kaivelemaan. On, mutta nämä on semmoiset, mitkä näin ainakin ulkomuistista tuli mieleen ja mitä osa on nyt tällekin Halloweenille jo katseltu tässä. Sitten Looney Tunes ja Disney ulkopuolella It's the Great Pumpkin Charlie Brown, eli tämä Jaska Jokusen suurkurpitsa Halloween lyhyt elokuva vuodelta 1966. Joo, ja se on semmoinen, mitä mä muistan, että lapsena tuli katsottua. Meillä oli se VHS:llä ja sitä tuli katsottua tosi monesti. Ja se oli itse asiassa sitä ei muista kokonaan. Mä muistan vain tiettyjä kohtia. Mä muistan, kun se Jaska Jokunen sitä suurta kurpitsaa odotteli siellä. Ja, Se ei tainnut olla Jaska kyllä, joka sitä ei, kurpitsaa. Kuka sitä odotteli? En muista sen pennun nimeä, mutta... mutta suurta kurpitsaa sillä odoteltiin. Ja lapset valmistautui Halloween-juhliin, leikkeli lakanaan reikiä, teki kummituspukua ja sitten oli ne tanssit siellä. Joo. Mä oon unohtanut sitä niin paljon, niin sen takia oli aika iloinen uutinen, koska Tomi sanoi, että hän löysi sen elokuvan ja me voitaisiin joku ilta tässä katsoa. Eli Halloween-valmisteluja, eli elokuvia päästään kyllä tsekkaan. No sitten oli, tämä oli tässä Tomi mainitsi tämän Scooby-Doo and the Witch's Ghost. The book! The book! Scooby-Doo ja Noidan kummitus vuodelta 1999. Ja mä en ole sitä nähnyt, mutta oliko se niin, että me ei löydetty sitä mistään? Sitä ei löytynyt HBO suoratoistopalvelusta, mistä löytyy näitä muita Scooby-Doo-elokuvia, mutta sekin varmasti kyllä jostain vielä löytyy. Ja tosiaan Scooby-Doota on tehty viimeisen 50 vuoden aikana paljon. On Halloween-teemasta elokuvaa, vähemmän Halloween-teemasta, mutta Scooby-Doo and the Witch's Ghost on yksi mun suosikkeja. Siinä on tällainen syksyinen sadonkorjuujuhla, oliko peräti Seilemissä vai jossain vastaavassa, ja siellä on kurpitsoja. Ja siinä on itse asiassa tämä Tim Curry, oi, tämmöisen Ravencroft-nimisen kirjailija äänenä. Okei, eli ja se on nimenomaan sun mielestä Scooby-Doosta tämmöinen Halloween Scooby-Doo. On. Ja mehän vähän tässä, kun me alettiin tätä listaa miettiä, niin me huomattiin, että on tiettyjä elokuvia, jotka niinku tuntuu, että ne on Halloween-elokuvia. Sitten on tiettyjä elokuvia, jotka on niinku muuten kummitusteemaisia ja muuta, mutta ne ei välttämättä Halloween-elokuvia. Mutta se on semmoinen jännä tuntuma tietystä, että tämä on Halloweenia. Näinpä. Se on varmaan se joko ihan niin Halloween-juhlaan sijoittuva elokuva tai sitten ylipäätään sellainen lämmin syksyinen tunnelma ja pieni kummittelu. Mm. Ja sitten on vähän tuoreempi, ei enää olla täysin animaation puolella, mutta viime vuonna tuli tämä Muppets Haunted Mansion, eli Muppettien kummituskartano elokuva, mikä pohjautui tähän Disneyn Haunted House vai Haunted Mansion -ajeluun. Joo, ja mehän odoteltiin tuota niin paljon, että milloin se tulee. Kyllä, ja kyllä odotus palkittiin. Palkittiin. Oikein hyvä elokuva. Oli, ja siitä itse asiassa on jäänyt yksi semmoinen molempien suosikki laulu, mitä on hoilattu. Mutta sitä on kyllä varmaan hoilattu ympäri vuoden, mä luulen. On. Ei ole jäänyt pelkästään Halloweenin aikaan. Se oli ehkä, vaikka koko elokuva oli hyvä, niin tämä oli se kohokohta mun mielestä. For cuz in mud who never awoke the night her dreams went up in smoke. Please, oh please, though they're all deceased, we must beware the spirits released. Ja sitten mennäänkin näihin tämmöisiin ihmisten näyttelemiin. Sanopa, mikä se oikea sana nyt on näille. Live action. Live action -elokuviin. Ja ihan ensimmäinen, tämä nyt ehkä ei välttämättä olisi niinkään Halloween, mutta koska me katsottiin se nyt tässä Halloweenin aikaan, se sattui tupsahtaa esille, niin vuodelta 1907. Mm.
Ja tää oli siis semmonen mykkäfilmi. Ja siitä niin se löytyi The Haunted House nimellä, kummitustalo. Mutta sitten jossain väitettiin, että se myös saattaisi olla The Haunted Hotel nimellä. Jossain muualla taas väitettiin, että tämä Haunted Hotel on samalta vuodelta, mutta se on eri elokuva, mutta saman tyylinen. Mutta tämä oli semmoinen hassuttelu, missä oli sen ajan kameratrikeillä tehty tämmöinen kummitustalo. Ja siinä oli ihan tosi hyviä juttuja. Oli tosi hyvän näköisiä juttuja. Liikkuvia huonekaluja, liikkuvia tauluja. Ja... Niin, ajattelin, että niin 100 vuotta sitten ne pystyi tekemään jo tommosia juttuja. Ja mitä ne ihmiset 100 vuotta sitten, jos ne on vaan niin teatterin näyttämällä nähnyt jotain, niin nehän on hyvän aika tippunut tuoleiltaan, niin. Kun on nähnyt tämä elokuva. Elävä kuva muutenkin ollut uusi juttu silloin, niin sitten, että elävissä kuvissa on tämmöistä tehty. Niin... Ne on varmaan pelännyt. Ne on voinut pelätä aivan hyvin. Tämä oli semmoinen, mitä me katsottiin, olisiko viime vuonna vai toissa vuonna, kun meillä oli yksi semmoinen oma projekti, lyhyt elokuva projekti, mitä me alettiin tekemään. Ja Klooni Andrei vinkkasi, että tämmöinen Die Grafen, mitähän se muuten tarkoittaa? Mun piti katsoa se etukäteen, mutta en mä tiedä. Jos joku tietää, niin saa kirjoitella sinne alas, mitä se tarkoittaa. Niin Rolf Kniha oli sirkusmiehiä ja samoin Gaston. Gaston oli sveitsiläinen klooni ja tässä nämä sirkustyypit seikkailee tämmöisessä kummitustalossa. Ja mun mielestä, jos mä en ihan väärin muista, eikö siinäkin ollut kohta, missä oli luurangot, mikä tanssi jossain muurilla? Taisi olla kyllä. Joo. Eli tämä katsottiin tosiaan sen takia, että siinä oli näitä sirkushemmoja ja se oli itse asiassa aika viihdyttävä. Se oli tosi hyvä. Ja sitten... These boys I'm looking for. Perhaps you know them? Fine boy, fine. Both of them quite a credit to this little town, if you want to know the truth. I do want to know the truth, sir. And the truth is that you are lying. Hey! Saanko mä ottaa alusta? Sitten tämä seuraava elokuva on semmoinen, että me ei olla kumpikaan sitä vielä nähty. Ja me ei ehkä nyt voida vielä ihan varmuudella sanoa, onko tämä Halloween-elokuva, mutta sitten kun me ollaan nähty, me tiedetään. Mutta tämä tuli esille jonkun toisen elokuvan yhteydessä, niin tämmöinen Disney-elokuva kuin Something Wicked This Way Comes. Ja se on vuodelta 1983, eli jotain häijyötä. Mitä se kääntäisi Wicked? Wicked. Wicked, onko se? Wicked. Pahaa, mutta pahan suopaa. Pahan suopaa. No 1983 jotain tosi wickedia tapahtui ja tuli tähän suuntaan, nimittäin mä synnyin sinä vuonna. Ei really wicked came this way. Niin tämä me meinataan katsoa ja tämä vaikutti ainakin trailerin perusteella aika jännältä. Totta. Ja 83, eli ei se nyt hurjan vanha elokuva ole. Se aika vanha elokuva. Ei se todellakaan vanha elokuva. Ja sitten muutama vuosi myöhemmin, 1986, Disney teki tällaisen elokuvan kuin Mr. Boogedy, eli Boogedy-mies. Ai niin, mä olen kirjoittanut sen. Mä olen kirjoittanut suomeksi sen. Täällä on Mr. Boogedy, jossa mä olen kirjoittanut Boogedy-man suomeksi. Eli Boogedy-mies, mä luulen, että se oli se käännös silloin, kun meillä oli tää VHS, niin se oli Boogedy-mies. Tonight on the Disney Sunday movie, the Davises are moving into a new house. Definite fixer-upper. Where the tenants are deceased, but not departed. This house is not haunted. Keep an eye out for the Boogedy-man. What Boogedy-man? Boogedy-boogedy! Now it's every man, woman and child for himself. Yeah. Tämä on tämä ainakin liittyy mun lapsuuteen. Ja oliko niin, että sä et lapsena ollut nähnyt tätä? Mä näin tämän vasta aikuisiällä, mutta tosi viihdyttävä elokuva ja todellakin Halloween-elokuva. Se oli tosi hyvä ja tosiaan niin mä lapsen rakastin sitä. Mä katsoin se ees sun taas sitä elokuvaa ja sitten mä leikin sitä Boogedy-miestä. Mulla oli jonkinlainen viittakin niin sille. Ja sitten mä haaveilin, että musta tulee tämmöinen
pilailuväline myyjä niin kuin siitä isästä, koska ne oli niin siisteenä kaikki sen hommelit siellä. Ja, mutta mehän löydettiin tähän myös jatko-osaa. Kyllä, ja niin kuin Disney jatko-osat yleensä valitettavasti on, niin ei ollut kovin hyvä. Ei ole, en katso enää koskaan sitä jatko-osaa, se ei ollut hyvä. Kyllä, mutta alkuperäinen Mr. Boogedy 1986, hyvä elokuva. Todella hyvä. Ja sitten elokuva vailla vertaa Halloweenien Ja sitten elokuva, joka on ehkä niin Halloweenia kuin elokuva vaan voi olla. Hokus Pokus vuodelta 1993. Eli kolme noitaa Salemissa, jotka palaa henkiin, jotka on aikanaan sinne irtetty, niin kuin voisi olla lasten elokuvissa tapahtuu. Tämä on kuitenkin lasten elokuva. Mun mielestä on ihan kokonainen koko perheen juttu. Todellakin on. Mutta se on taas näitä, että siitä pystyy nauttimaan sekä lapset että aikuiset. Joo, tämä oli semmoinen, mitä mä lapsena kattelin. Ja sitten meillä oli myös nauhalla jossain semmoinen, missä näytettiin, kuinka tätä on tehty. Ja mä muistan, että mun mielestä kaikista mielenkiintoisia oli ne noita nukeet, millä ne teki niitä lentokohtauksia. Osassa ne noidat oli ihan patu vaijereilla roikkumaan. Osa oli tehty tämmöisiä pienoismallinukkeilla, eli pienet talot ja sitten ne noidat. Muun muassa se kohta, missä se talo yläkerta räjähtää, ne noidat lentää, niin se oli tehty tämmöisiä nukeilla. Niin se oli niin mielenkiintoista katsoa sitä dokumenttia, että kuinka ne on tehty. Ja tämähän on, niin kuin, tämähän on legendaarinen elokuva, aivan uskomattomat näyttelijät, se tarina oli hyvä. Ja sitten mä luulin, että mulla unohtui se moneksi vuodeksi. Mutta sitten kun me oltiin Sirkus Agoran kiertueella Norjassa, niin professori Bluffo, eli mun klovni-kollega siellä, niin hän tuli yksi päivä kaupungilta ja hänellä oli se DVD mukana, että hän löysi tämmöisen tuolta, että tämä näytti ihan siltä, että sä voisit tykätä. Ja mä katsoin, että ei mä tiedän tän, että tämä on aivan mahtava. Ja sitten mä katsoin sen pitkästä aikaa. Ja back in 1693, the people of Salem, Massachusetts. Witches! Yes? Thought they got rid of the Sanderson sisters for good. We shall be back! 300 years later, it's Halloween Eve, and they're back. Uh-oh. We are home! Nyt mä luulen, että se tulee katsottua aika lailla joka vuosi Halloweenin aikaa. Kyllä, se on niitä elokuvia, että se pitää kyllä vähintään kerran vuoteen nähdä ja juurikin Halloweenin aikaa. Hmm. Ja tänä vuonnahan oli sitten semmoinen, mitä jo oltiin odoteltu vähän, nimittäin uusi versio. Onko siinä montako vuotta, onko siinä 30 vuotta taukoa vai varmaan? Melkein 30 vuotta 29 taukoa. 29 vuotta taukoa ja saatiin Hocus Pocus 2. Jatko-osa. Jatko-osa. Mm. Ja moni ei varmaan ole sitä vielä nähnyt, eli kerrotaanko me mitään siitä vai? Ehkä meidän ei tarvitse kertoa, vaan pyydetä Disney Plusalta sponsoria tähän kohtaan. Eli näin, eli nyt me ollaan käyty jo läpi näitä animaatioita, sitten tämmöisiä koko perhe-elokuvia. Niin sitten tietenkin myös Halloweenin aika on kiva katsoa kauhuelokuvia. Välillä haluaa ihan täristä tuolla viltialla ihan huolella. Mm. Niin meillä on tässä Kaksi, koska kaikki kauhuelokuvat ei ole Halloween-elokuvia, kaikki Halloween-elokuvat ei ole kauhuelokuvia, mutta jotkut on molempia. Ja ehkä nimestäkin jo voi arvata, mutta John Carpenterin 1978 vuoden Halloween on ehdottomasti tällainen. Kyllä, ja entä muut Halloween-jatko-osat? No jatko-osatkin kyllä sijoittuu kaikki juurikin Halloween-iltaan. Ja ehkä varsinkin Halloween 3, mikä ei niin kuin liity muuhun sarjaan silleen, niin se on taas omalla tavallaan hyvin Halloween-elokuva, koska siinä tämän naamiotappajan sijaan on Halloween-maskit, Silver Shimrockin niin Halloween-maskit. Se oli aika jännä. Mm. Joo, ja kaikki Halloween-elokuvat ei ehkä ole niin ihan yhtä hyviä katsottavia mitä toiset, mutta John Carpenterin alkuperäinen Halloween on kyllä ehdottomasti näitten huippua ja varsinkin Halloween-aikaa. Alkoi ihan se musiikki soimaan päässä nyt, kun puhuttiin näistä. Ja sitten meillä on vielä toinen tämmöinen, mä oon laittanut otsikoksi isoille aaveille, eli nyt lapsikummitukset ei näitä kattele, mutta isot aavet, niin se oli semmoinen elokuva, mikä oli mulle itse asiassa aivan uusi. Tomi alkoi puhumaan tämmöistä hahmosta, joka oli elokuvasta Trick and Treat. Trick or Treat. Trick or Treat.
Ja tuota, noin, niin, tämä on vuodelta 2007 ja tämä oli mulle tosiaan aivan uusi elokuva, mutta sehän oli ihan täysin Halloween-elokuva. On. Sekin on alkuperin sarjakuvaan perustuva elokuva, mikä sijoittuu Halloween-iltaan ja siinä on, onko se 3 vai 4 tällaista lyhyempää tarinaa, mitkä kaikki sitoutuu yhteen sitten. Joo, Halloweenin hengessä. Ja sä olit tehnyt siitä Nuken siitä yhdestä hahmosta. Kyllä, siinä elokuvissa seikkailee tämmöinen Sam-niminen pieni poika, joka on pukeutunut tämmöiseen Halloween-asuun, oranssiin haalariin ja ison pyöreän juuttikangas naamioon. Ja mulla on ollut työ alla semmoinen täyskokoinen Sam-nukke. Joko sillä on tehty sormi? Ei, Seppo Rikkosen sormen. Mä kuljetin sitä semmoista mallinukkia, mistä ei tehtiin. Ja kun se tuli perille, niin siltä oli yksi sormi hävinnyt, mitä me ei löydetty mun autosta mistään. Sitä etitti kyllä ihan huolella, mutta ei sitä vielä löytynyt. Mutta Tomi onneksi näppärä kaveri, niin kyllä se sille sormen saa taiottua jostain. Kyllä sille jostain sormi löytyy. Me ollaan nyt käyty läpi nämä meidän Halloween-elokuvat. Ja meillä oli tähän semmoinen pieni aika rajoituskin tuli tämän videon tekemiseen, koska me lähdetään käymään elokuvissa. Mm. Me piti lähteä sinne jo toissapäivänä ja nyt ilmeisesti tänään se lopulta toteutui. Meidän matkanjärjestäjä Aleksia, terveisiä Aleksialle. Ihan huoletta voi sanoa nimi, kun Aleksia ei näitä koskaan katso näitä meidän videoita. Niin Aleksia on järjestänyt tässä jo 3 päivää tätä meidän elokuvareissua. Ja, ja lupas ihan leffaherkkujakin ja kaikkia tuossa. Nytkö lopulta päästään liikkeelle, joten me lähdetään nyt katsomaan, mikä se oli? Smile. Smile-nimistä elokuva. Mutta hei, tässä oli nämä meidän suositukset nyt Halloweenin ajaksi, niin jos tuolla oli yksikään semmoinen, mikä teitä kiinnostaa, niin menkääpä vilkaisen. Jos jotain näistä löytyy tuolta YouTubeista, niin mä laitan linkit tuonne alas, että mistä ne löytyy. Ja pitäisikö mä katsoa, että jos jostain me löydetään tai tiedetään, mistä ne ehkä löytyy, voidaan laittaa vähän tekstiä sinne tekstiosioon, että mistä ne voisi löytyä. Kaikista ei välttämättä löydy semmoista linkkiä tai palvelua, mistä ne voi katsoa, mutta ei sitten, onko vielä videovuokraamoita olemassa? Ei fyysisiä ainakaan täällä Suomessa, mutta YouTube vuokraa elokuvia ja PlayStation taitaa vuokrata elokuvia ja joo, varmaan eli joku muukin vielä. Eli eikö ole siis oikeasti enää videovuokraamoita, mistä saa niinku, ei niinku VHS, mä niitä menen, mutta jotain DVD:tä, niin ei oo. Aijaa, mä luulin, että niitä vielä jossain on, ei, mutta ei se aika ohi. Ja ei, jos sulla on tiedossa joku ihan tosi hyvä, ehdottomasti Halloweeniin liittyvä juttu, niin kirjoita tuonne alas ja kerro meille, että mikä sun mielestä on semmoinen Halloweenin parhaimmisto. Tai jos meille jää joku äärimmäisen tärkeä Halloween-elokuva kertomatta, niin kerro sä, mikä se on. Kyllä, Halloweeni on vielä 3 viikkoa tämän kuvaushetkestä, joten tässä on vielä hyvin aikaa katella teidänkin ehdottamia elokuvia. Kyllä, eli nyt vaan pikkumöröt ja vampyyrit ja isommat aaveet, niin oikein hauskaa Halloweenia, kiitoksia seurasta. Yes. Moi moi!